Työelämässä mä voin kuvata sanalla uudistaja, koska mä usein puutun asioihin, mitkä mielestäni kaipaa uudistamista ja mitä voisi tehdä tehokkaammin. Mä huomasin, että näitä projektijohtamisen tai projektitoiminnan taitoja yleensäkin olisi syytä tehostaa nykyisessä työssä. Ja se, että tarvitsisi saada jotain uutta näkökulmaa siihen asiaan, niin nämä opinnot tuntuu olevan vastaus siihen. Mä hain master-koulutukseen sen takia, koska siellä oli kiinnostava koulutusohjelma ja projektijohtaminen. Ajattelin, että olisiko nyt aika syventää osaamista projekteissa. Master-opiskelijana mua voisi kuvata haastajana. Eli mä haluan perustelut asioille, mitä opetetaan, että miksei mukaan on niin. 2012 vuodesta asti mä oon ollut pääsuunnittelija ja nykyään teen projekteissa pääsuunnittelijan hommaa. Mä haluan olla mukaan luomassa semmoista tulevaisuutta, missä projekteja tehtäisiin oikein ja tehokkaasti. Mä suosittelisin master-opiskelua kaikille niille, jotka haluaa kehittyä. Ja jos löytää semmoisen opintopolun, mikä kiinnostaa itseä, niin silloin se menee mukavasti se opiskelu. Tehostaminen ja tehokkuus on ainoa, millä me pysytään tuotekehityksen alalla mukana. Se on suomalaisten etu. Me osataan tehdä tehokkaasti ne oikeat asiat. Edelleenkin meidän täytyy tehdä tehokkaammin kuin aikaisemmin.